tämmöinen moottoripyöräporukan keksimä tapahtuma alun perin talven synkkyyteen ja talvella kun ei ole mitään järkevää tekemistä ja moottoripyörälläkään ne voi ajaa ja tatuoinnit liittyy hyvin lähelle kaikenlaiseen tämmöistä toimintaa, niin se lähti semmoinen ajan tappaminen ja hauskan pitäminen ja tatuointihan nyt oli 97 ihan erilainen kulttuuri, mitä se nykyään on. Että se oli varsin pienellä porukalla semmoinen nippanappa hyväksytty toiminta. Nykyään se on räjähtänyt ihan täysin, että nykyään semmoinen ihminen, kellä ei ole tatuointia, niin on jo kohta aika hankala löytää. Se ei ole enää semmoinen underground pienen porukan järjestämä systeemi, niin totta kai tekijöille on hurja tarve. Ja alun perin meillä taisi olla 3 tekijää ensimmäisessä tapahtumassa, että nyt niitä on huomattavasti enemmän, että kaikki kasvaa. Nyt on 10 vuotta oltu tässä Torniossa ja on huomattu se, että merta edemmäs ei kannata lähteä kalaan. Tornio on loistava kaupunki järjestää tämmöisiä tapahtumia. Yleisö tykkää tästä ja tänne tulee väkeä. Onko näitä yrittäjiä vaikea saada lähteä tänne Lappiin? Ei ole. Itse asiassa tämä koetaan vähän eksoottiseksi ja erilaiseksi paikaksi ja sitten ihmisluonne on pohjoisessa erilainen kuin etelässä. Että täällä on sopuisia ihmisiä. Lapissa on lunkia sakkia. Tänne tulee porukka hyvin mielellään. Ei ole ollut hankalaa saa koskaan. Entä miten nuo bändit? Teillä on ollut aika nimekäisiä bändejä täällä. No ne on taas. Niitä joutuu tekemään töitä, että aina kun tänne ylös tulee orkesteri helmikuussa, niin ne ei ole koskaan millään kiertueella, vaan se on aina pistokeikka ja yhteen paikkaan, niin se on ongelma. Kyllä niissä orkesteriten kanssa saa tehdä töitä. Ei ne ole koskaan helppoja. Siinä mielessä ei ole helppo tämä syrjäinen sijainti. No alussahan se oli enemmänkin semmoinen tatuointitapahtuma ja sitten se otettiin jossakin vaiheessa vammausteeksi. Että nyt mennään melkein 50-60, että bändeillä on melkein yhtä tärkeä rooli tässä kuin tatuoineillakin. Että meillä on tälle vuodelle 8 musiikkiesitystä kaiken kaikkiaan. Se on 2 päivälle aivan hyvin. Every girl in the house, girl, say yeah! Hey, come on. Pathetic. You're Finnish. You can scream much better than that. Tää on niinku parhaat messut ikinä. Mikä sitä tekee parhaat messut? Ehkä varmaan just se, että kun alusta asti on ollut järkkäämässä ja kaikki nämä ihmiset on tuttuja ja samat naamat. Tää on meille sellainen niinku tapaamispaikka. No miten tulee tatuojen näkökulmasta, miten tämä tapahtuma on muuttunut tässä vuosien varrella? Tuntuu vähän niin kuin tämä kasvaisi kansainvälisemmäksi vuosi vuodelta, että nyt kun me saatiin Kostek tänään tänne, niin se on iso harppaus. Hän on niin tunnettu tuolla ympäri maailmaa, että se, että hän on Torniossa tänään, on meille tatuoijille valtava iso juttu. So what do you like about this event? Like compared to bigger ones where you've been? Well, it's nice. You know, bigger ones, yeah, it's nice. I like more and more small convention with friends, and it's better. Big convention is too much crowd, too much artists, and I think maybe people don't see everything, and if there's too much people, you don't get to know many people. It's better when it's more smaller and more privacy or intimacy. In your opinion, are there differences in tattoo culture between European countries, for example, between Finland and Belgium? Well, I don't know. What happens is in some country you have people who brings different new things, so it's different because it's new. And it happens in France, in Belgium. You have some people everywhere. In fact, it's not a question of country. This kind of new school tattoo is more graphic and coming with a new eyes. Now you can choose. You have a lot of people who have personal work, so you can really every piece is like new one. Everybody do what he wants, but now you have more choice. And it's good to bring new people like with really graphic background or painting, or then the tattoo gets really better. More people get tattooed, so it's better.
people wanting different things than classical. I know like maybe at least half of a lot of my customer, it's the first tattoo. And they wouldn't get tattooed before because it wouldn't fit in the classical thing they saw. And when they saw my work, they say, okay, that's the thing I want. And we are a lot now. There's a lot of new tattooists. How would you describe your style? I don't know, it's graphic, and I do everything freehand, so it's also intuitive. I would say somehow, like, I don't know, modern tribal, but it's still something intuitive. You draw on the body with simple things, so it's kind of a way of tribal in a way, ethnic tattoo. Do you also draw some more traditional tattoos, like flash tattoos, or you No. just stick to your own style? I have the chance of working and living with what I do, so I just do what I So want. if somebody asks something, this is not your No, style, because I cannot do it. Yeah. I send them to people, Yeah. like if they want Japanese, I know people who do really good Japanese, Okay. but I only do what I can do, so it's... Näin pienellä paikkakunnalla kuin Rovaniemikin on, tai esimerkiksi Tornio, niin kattatuojien pitää osata tehdä vähän kaikkea. Et meillä ei ole kauheasti mahdollisuutta erikoistua johonkin tiettyyn tyylisuuntaan, niin kuin esimerkiksi jossain isommassa kaupungissa. Eli ihan kaikenlaista. Ihan kaikenlaista. Mieluiten tekee kuitenkin harmaan sävykuvia. Millä tavalla suomalainen tatuointikulttuuri on sun mielestä muuttunut vuosien varrella? Vuodesta 1970 aloitettu vai onko se muuttunut? Joo, silloin tehtiin pieniä kuvia vähän enemmän. Nykyään tehdään isoja kuvia, värikkäitä kuvia. Skaala on laajempi. Ihmiset tietää tarkemmin, mitä ne haluaa. Silloin kannettiin kilotolkulla flässejä, kansioita, mallikansioita mukana. Nykyään ei ehkä tuoda enää ollenkaan, vaan tehdään freehandina tai asiakkaan toiveiden mukaan. Eli semmoista custom-tatuointia tehdään enemmän. Tapahtuman järjestäminen on kaikista parasta se, kun se on ohi ja se on onnistunut totta kai. Ja sillä lailla, kun ihmiset tulee tontille ja tykkää tapahtumasta ja kyllä se on mahtavaa niin katsoa huomenaillakin varmasti, kun tulee bändi alkaa soittaa, niin mökki on täynnä, niin sen huomaa, että sitä ei tehdä pelkästään itsellesi, vaan sitä muutkin ihmiset tykkää sitä hommasta. Toivottavasti kasvaa ja ihmisillä on halua tulla tapahtumaan ja haluaa tulla katselemaan, mitä täällä touhutaan. Ja ennen kaikkea ihmiset haluaa tehdä tatuointeja ja olla tässä kulttuurissa mukaan.